Ja näin jälleen kerran hammeriitti-intron iskeytyessä verkkokalvoillemme alkaa Thief the Dark-projektin seuraava osa. Ja kyseessä on itse asiassa toiseksi viimeinen kerta, kun tänne The Cityin lähdemme seikkailemaan. Ja tässä onkin todella hieno sitaatti hammeriittien pyhistä kirjoituksista, että joista voimme puhua hetken päästä tehtävänannon jälkeen hieman enemmän. This was not the way things were supposed to go. Constantine has the eye, and my eye, and I doubt he has anything wholesome planned for it. The trickster is real after all. I don't think anyone but those crazy hammers really believed in the old gods. Those crazy hammers. You know, it wouldn't hurt to have a few dozen heavily armed fanatics on my side just about now. If I drop by their temple and explain things, maybe they'll be so distracted by the trickster's return that they'll forget to hold a grudge. And even if they don't, I know how to get out of Crag's cleft prison already. Aivan. Eli siis toi se sitaatti, mikä siinä alussa oli, niin juurikin tämä, että kun puu ei tiedä syytä siihen, että minkä takia sitä höylä käsittelee, tai rauta ei tiedä sitä, että minkä takia tuli sitä polttaa, niin mekin hammeriitteinä, niin kun kohtaamme vastoinkäymisiä elämässä, niin emme suinkaan kiroa karua kohtaloamme, vaan kiitämme Master Builderia siitä, että hän työstää meitä tässä elämän aikana. Ostoksia tehdään, mutta oikeastaan tässä tehtävässä ei tarvi ostaa paljon mitään. Tää on lyhyt ja ytimekäs kenttä. Strange Bedfellows on tämän kentän nimi. Ja siinä palaamme tänne hammeriittitemppeliin sen takia, että kun toi Trickster, pakana piru, on noussut valtaan, ja se on noiden hammeriittien vastavoima, niin Garrett sitten ajattelee, että heiltä saisi jonkinlaisia neuvoja sitten, että miten ton Tricksterin voi tuhota. Trickster on ehtinyt aikaisemmin tänne, eli tää sama hammeriittitemppeli, missä käytiin pöllimässä sitä ilman ja maan talismaanit silloin pari tehtävää sitten, ja täällä on pistetty aivan ranttaliksi. Koko paikka vilisee bugbeastejä ja hämähäkkejä ja apinamiehiä ja ties sun mitä. Ja itse asiassa täällä hammeriittitemppelissä ei ole edes pakollista hirveän kauaa pyöriä, mutta täällä on alakerroksiin on piilotettu tämän kentän. Looks like Constantine got here before. Tämän kentän. Uff! Alakerroksiin on piilotettu tämän kentän ainoat luutit, ja haluaisin kovasti käydä ne hakemassa. Ja haluaisin myös tämän hämähäkin tästä ui! Ai että! Noi punaiset hämähäkit on uusia vihollisia, ei ollakaan tässä pelissä vielä niitä kohdattu. Ne on semmosia, jotka ampuu tommosia ihmeellisiä voimapallosia, energiapallosia, ja sitten ne pystyy Garrettin sitoa tommoseen verkkoonsa, niin nehän on vaarallisia kuin mitkä. Avataan tästä toi ovi nyt ihan valmiiksi, ja sen jälkeen lähdetään tänne. Se bugbeasti menee. Eikä se tänne tuu! Tässä kentässä on myös semmonen ärsyttävä ominaisuus, että jos sä hyökkäät noita bugbeasteja vastaan, niin tää peli antaa sulle uuden objektiivin, että sun pitää tuhota kaikki täällä Hammer-temppelissä asustavat bugbeastit, ja sitähän me emme halua ruveta tekemään suurin surminkaan. Mennään tänne ihan varovaisesti tänne.
Niin, se ainoa luutti tässä kentässä, niin se on yksi näistä pommisammakko. Ethän sinä nähnyt minua. Ei, puti meni. Yes. Se on joku näistä huoneista täällä alatasolla ja mennään kokeilemaan vaikka tuota vastapäistä tosta. Tällä kertaa ei ollut apinamiehestä väistämään hyökkäystä. Toivottavasti täällä ei ole enempää. Ollaan taas toi tosta. Joo. Se on hyvä, kun siinä tosiaan siinä alkukuvissa toi Garrett puhuu hammeriiteistä sillä lailla, että joo, että en tiedä, että uskoikohan kukaan täällä The Cityssä oikeasti siihen noihin vanhoihin jumaliin, Tricksteriin ja Master Builderiin. Ja nyt sitten todistettiin se, että Tricksteri on oikeasti olemassa ja keltä sitten parempia neuvoja saisi tommosen paholaisen päihittämiseen, ellei sitten tämmöisiltä hartaasti siihen liittyvää uskontoa harrastavilta tyypeiltä. Ei kai täällä nyt joku hämähäkki. Ai että aina säikähtää niin hirveästi näitä vihulaisia. Siinä sulle! Joo. Jatketaan tutkimista. Ettei vaan olisi täällä tuota pääpapin taloudessa toi. Ja sitten se. Yes. Kerrankin onnistui yllättää vihulainen. No, täällä onkin health potioni. Se tulee aivan tarpeeseen ehkä. Mutta ei täällä kyllä muuta oo. Ja nyt kun tää tehtävä itse asiassa alkoi, niin noi alkuperäiset objektiivit oli se, että mennään tuota selittämään noille. Täällä se oli. Tehtävän ainoa luutti. 100 kultaa. Sitä apinamies jäi. Jos se tulee. No, nyt päästetään se päiviltä sitten. Näin! Niin, se tehtävänanto oli sen moinen, että mennään tänne hammeriittitemppeliin ja selitetään tämä asian laita, että nyt Tricksteri on noussut valtaan. Ja tuota niin, ehkä hammeriitit sitten unohtaa tämän, että Garrett kävi täältä pöllimässä sen First Hammerin ja pistämässä kylmäksi muutaman hammeriitin muutenkin. Mutta toisin on nyt käynyt, ja itse asiassa nyt tulee esille semmonen asia, että hammeriitit on tämän pyhäkkönsä rakentanut itse asiassa muinaisen Trickster-temppelin päälle, ja sehän on nyt täällä sitten asutettu jälleen kerran noilla tuota. Ui! Apinamies näki. Taistellaan! Oi! Täällä ne hammeriitit on kuolleena makaa, kun luonto on ottanut omansa takaisin. Pysykää nyt siellä vaan. Minulla on täällä omia bisneksiä hämähäkkien kanssa. Ja hutiin menee kaikki. Kuinka sattuikaan, että. Ai, se lähti karkuun. No, hyvä. Ei jää jäljelle muuta kuin tommonen punainen. Terve!
Oi. Damn your eyes. Samat sanat. Siellä jo hämähäkkikin rupes räiskimään. Apua, apua, apua. No, tulkaa nyt kaikki sitten kerralla. Minä en teitä pelekää. Huhhuh. Sieltä tulee verkkoa päälle. Ehkä otamme nuolet käyttöön. Ei! Nyt kun tuli kerran noita gas-arrowveita ostettua, niin... Hoidetaas tämä ärsyttävä hämähäkki yhdellä kaasunuolella, kun kerran niitä on. Ai, se tuli takaisin! Terve! Sussa ei paljon enää henki pihissy, kun lähdit kerta juoksemaan karkuun. Tänne pitää mennä sen takia, koska täällä on tommonen pyhä taltta, joka kuuluu yhdeksi tai yhteen objektiiviin tässä kentässä, että mikä pitää suorittaa sitten, kun päästään yhyttämään noi hammeriitit täältä. Se ei muistaakseni ole missään muussa kuin eksperttitasolla toi pyhä taltta etsittävänä. Ja täällä tää itse asiassa aukee vasta tämä Tricksterin pyhäkkö ihan todenteolla se. Täällä on tämmösiä erilaisia elementtejä palvovia alueita, että täällä on tämä maan pyhäkköhuone, josta saa Moss Arrowin. Tulen pyhäköstä tulinuolen, se on ihan loogista. Mennäs tänne varjoon, kun tuolta toi apinamies tulee todennäköisesti tänne seuraavaksi. Niin tehdään edes yksi stealth killi tähän kenttään, kun on kaikki muut tapettu miekalla kylmäverisesti. Ai, se menikin tonne. No, antaa sen mennä. Antaa sen mennä sinne, niin mennään vaikka perästä. Ui! Se kääntyikin saman tien. Toivottavasti vaan ei olla herätetty huomiota liikaa tuolla alhaalla, nimittäin käveleskelee Bug Beast ja muutama tommonen räjähtävä sammakko kanssa, niin heitä emme halua tänne mukaan bileisiin. Noin, siinä oli ilman ja veden pyhäköt, niin sieltä saatiin vesi ja kaasunuoli, niin... Ja itse asiassa nyt löysimme tämän hammeriitti piilopaikan. There is scant time to explain. The tricksters, foul beasts, have captured our high priest, and if we cannot retake him alive, all shall be lost. Also, our enemies hold the builder's chisel, which thou must recover. We lack thy skills of stealth and treachery, and our enemies must surely kill him should we make a bold attempt. Take this key and map and go. Kiitos. Siellä näköjään Bug Beastit ja apinamiehet sun... Miksi toi tuli tuolta? Terve! Ai vitsi, nyt pitää kyllä ottaa alusta. Vitsit. Pahoittelen. Nimittäin en muistanut sitä, että täällä kun ollaan täällä alakerroksissakin, niin on sillä viisiin, että jos täälläkään yhtään Bug Beastia tappaa, niin joutuu tappaa ne kaikki. No niin, älä nyt sinä siinä enää tuu ämpyilemään. Joo, ei yhteenkään Bug Beastiin saa koskea, ja se syy, minkä takia se nyt tonne alas yleensä lähti käveleskelemään, niin oli se, että pistettiin liikaa ääntä aiheutettiin sen apinamiehen tappamisessa. Pidetään pikkusen matalampaa profiilia nyt tällä kertaa. Ai niin, tuolta pääsee sinne. Ui! Mitä ihmettä? Ai että.
tää on kyllä nyt huonommin menee kuin mitä ajattelin, että tää menisi. Tää on loppujen lopuksi kuitenkin todella lyhyt ja yksinkertainen tehtävä, mutta heti kun sellaista menee sanomaan, niin takkihan tässä tulee. Ja sit varsinkin kun sä oot kerran jo ryssinyt, niin sen jälkeen sitten ihan rupee hätäilemään ja kiirehtimään ja ei muista tallentaa ja menee ihan typeriin tilanteisiin ja sitten käy huonosti. No mutta. Onneksi ei aivan järjettömiä matkoja tässä joutunut kuitenkaan backtrackkäämään, että joudutaan kuunnella toi hammeriittien selvitys uudestaan, mutta ei se mitään. Jälleen kerran nämä elementtipyhäkköjen hyväskät. Varsinkin tämä kaasunuoli on aivan mahtava. Toisaalta kun näitä kaasunuolia täällä niin järjettömästi viljellään, niin ei olisi mitenkään väliksi, että vaikka joutuukin noita buppiisteja tappamaan, ei olisi niin hirveän suuri homma, mutta jos kerran siitä voi päästä välttiin, niin minkä takia sitten niin kuin, tyhmä liikaa töitä tekee. Toisaalta kun tässä nyt on jo pari kertaa otettu uusiksi toi äskenenkin tilanne, niin olisi varmaan jo puppiisti tapettu. Joo, se on tosiaan Garrettilta menee kuppinurin, jos yhtään tulee. Tulee kontaktia noihin bugbeasteihin, niin siinä vaiheessa tulee sitten uusi objektiivi, että tapetaan ne bugbeastit kaikki ihan viimeistä päätä myöden. No niin, nyt on apinamies päästetty päiviltä ja tässä ei oikeastaan ole paljon mitään enää tässä tehtävässä jäljellä. Pitää käydä hakea se High Priest, sitten, joka on täällä näitten eläimellisten vihollisten vankina. Hei, nyt kun meillä on toi kerta toi Health Potion, niin miksi emme käyttäisi sitä? Ja sitten kun meillä on noita kaasumiinoja kanssa, niin. Nehän menee aivan hukkaan, jos ei niitä käytä. Vitsi, nää on tyhmiä nää apinamiehet. Ne saattaa olla, että ne kävelee ihan sun vierestä täällä pimeydessä ja ne ei sit siitä huolimatta sua hoksaa. Tuolta tulee varmasti yksi hetken päästä vastaan, niin laitetaan tähän yksi kaasumiina odottaa. No en tiedä. En tiedä. Aika hyvin täältä pääsee sniikkaamaan ihan ilman mitään kaasujakaan. Koska nyt ollaan jo täällä itse asiassa täällä kompleksissa, mihinkä se on se High Priesti piilotettu. Ai katoppas, joo. Täältä pääsee takaisin yläkerroksiin, sitä emme halua. Me haluamme olla täällä alhaalla ja sniikata menemään täällä sammutetaan noitten apinamiesten nuotiot. Ne ei kauheasti välitä, vaikka niiltä menee tommonen lämmönlähde. Ne jää tuijottamaan sitä takkaa joka tapauksessa tonne, niin aivan sama. Sama juttu näillä. Tossa on toi ovi, minkä kautta sit mennään tuon High Priestin selässä hetken päästä. Sammutetaan tosta varmuuden vuoksi tommonen valo ja sitten mennään täältä varjoja pitkin. Kuunnellaan, että apinamiesten
apinamiesten lauleskelua. Ja täällä huoneessa se taitaa nyt sitten olla se High Priest, niin ammutaan tonne vesinuolia. Noin, ja sitten vaan ei muuta kuin sneaky sneaky tänne vaan. Täällä se High Priest jo makaileekin. Napataan mukaan. Ja sitten tämä tehtävä oikeastaan onkin niin kuin näillä näppäimillä läpäisty, kunhan palaamme tämän High Priestin kanssa tuonne Hammeriittien luo. Että kuten sanottu, todella lyhyt ja ytimekäs kenttä. Mukavaa vaihtelua, kun on noin pari edellistä, se Escape ja sitten toi se Return to the Cathedral, niin ne on ollut aika tiukkaa vääntöä, niin tää oli sitten vähän tämmönen helpompi, oli helpompi hengittää. Yes. Tehtävä suoritettu ja seuraavalla kerralla Thief the Dark-projektissa viimeinen tehtävä More of Chaos. Kyllä, kiitos kaikille seuraamisesta.